Moi kaikille, mun nimi on Joona Sahlava. Mä oon kuvataiteilija ja toimin Kuvataiteen talon hallituksen puheenjohtajana. Sitten meillä on Sanni. Moikka, mä oon Sanni. Mä oon nyt 4. viikkoa Kuvataiteen talossa mukana ja projektipäällikkönä. Ja mun tausta on oikeastaan se, että mä oon tehnyt digitaalista markkinointia viimeiset 15 vuotta ja hyvin paljon brändi- ja tarinankerronnan ja sisältöjen kanssa ollut tekemisissä muuten, mutta nyt pääsin sitten mukaan taidealalle. Hyvä. Meillä siis lukee täällä näin, että digitaalinen kuvataiteen talo, eli tämä on periaatteessa saatiin hieno ja uniikki rahoitus kuvataiteen kentällä, mutta Sanni kertoo siitä kohta lisää. Koska meillä on hirveästi oltu mainostamassa tai proomaamassa itse kuvataiteen taloa, niin mä sanon pari sanaa siitä, ennen kuin päästään sinne digitaaliselle puolelle. Mutta ehkä tuosta sanoisin vielä noista taiteilijaesittelyistä, että oli todella inspiroivaa kuulla teidän erilaisista tekemisestä. Ja mulla tuli itsellä siis monta semmoista sanaa, jotka on, esiintyy varmaan täälläkin, niin tuli tämmöinen analogia siihen, että tietyllä tavalla tämä kuvataiteen talo on myös luova prosessi, mikä on käynnissä. Eli mitään ei ole alusta alkaen hakattu kiveen, vaan haluttu tehdä yhteistyötä ja osallistettu taiteilijoita. Et meillä on ollut suppila aika silleen leveällä ja nyt sitä kavennetaan aika paljon. Että nyt tässä alkaa tulee sitä timanttista materiaalia kohta ulos, mutta ihan vielä ei ole siinä. Mutta tosiaankin meillä on siis 17 kuvataiteen organisaatio tässä mukana. Ja se avainsana on taiteilijat, tekijät ja se itse taide. Eli ehkä vähän toisella tavalla kuin muualla, mutta mun mielestä tämä on hyvä tapa lähteä edistämään tätä siitä, mikä on oikeasti tärkeintä ja se, missä se kaikki taide syntyy, eli siellä meidän työhuoneella ja taiteilijoiden ja yhteistyön pohjalta. Sitten meillä on näitä organisaatioita, jotka tietyllä tavalla edustaa meitä, sielläkin ajatuksena, että miten nämä organisaatiot voi lähteä tekemään yhteistyötä. Kaikilla on pienet resurssit, niin sitten haluttiin ajatella sitä, että ehkä yhdessä tästä tulee jotain enemmän kuin yksin. Me ollaan tietysti tekemässä myös ihan fyysistä taloa, mutta ehkä tänään vähän vähemmän siitä. Mutta hypätään vaan eteenpäin. Eli tässä on näitä organisaatioita, jotka tässä on toistaiseksi mukana. Katsotaan lisääntyykö porukka, mutta pointtina on se, että ovi on auki ja kaikki on tervetulleita, jos haluaa lähteä tekemään yhteistyötä ja edistää tätä meidän yhteisproggista. Mutta siellä nyt on kaikki nuo taiteilijajärjestöt ja frameit ja kuvastot ja STS siellä seassa. Meillä on siis oikeastaan tässä nyt tämä taiteen lähteys, siitä mainitsinkin, se on siinä aika ytimessä. Sitten meillä on organisaatioiden asiantuntijuutta ja sitten meillä on tämä yhdessä tekeminen on tosi tärkeää siinä. Ja riippuu tietysti vähän, että kuka sitä katsoo ja kuka on se kohderyhmä, mutta tämä on oikeastaan se peruspohja siellä. No, mitä meillä on tavoitteena? Okei, meillä on se talo, mutta meillä on myös ehkä tarkoituksena kyllä kuitenkin tässä uudistaa sitä meidän koko kenttää, sitä rakenteita ja siitä, että miten sitä yhteistyötä tehdään. Voin itse sanoa sen verran, että tämä on ollut todella inspiroivaa se, että tässä on tämä maaperä on muokattu ainakin näiden taiteilijajärjestöjen kanssa jo useampi vuosi. Että me pystytään siihen yhteistyöhön ja on sitä halua ja tahtoa. Että se on ollut todella innostavaa. Ja sitten toinen on se, että me halutaan lähteä uudistamaan niitä käytänteitä. Että sitä mä sanoin, että tämä on vähän semmoinen luova prosessi. Eli eikö tiedä vielä, että mitä syntyy, mutta halutaan, että siitä tulee jotain uutta. Et meillä on myös se semmoista kokeiluhalua ja rohkeutta katsoa, että mitä tästä tulee. Tässä on vähän tämä aikajanaa. Eli siis tämä lähti siitä, että me ollaan tehty OKM-rahoittamalla semmoinen esiselvitys ja selvitysvaihe. Sitten meillä on Venla Styrman aloittanut tuossa 21 osa-aikaisena ja sitten viime vuonna saatiin Venla täyspäiväisesti hommiin. Se, missä ollaan nyt, niin me ollaan katsottu yli 80 eri kohdetta, fyysistä kohdetta ja nyt meillä alkaa olla semmoinen ehkä top 3 käsillä ja toivotaan, että saadaan tuossa kevääseen mennessä jonkinlaisia ehdotuksia teille siitä, että mikä se kohde voisi olla. Tällä hetkellä on just menossa jäsenorganisaatiolle tämä meidän kiteytetty konsepti jakoon ja toivotaan, että saadaan siihen palautetta ja saadaan siitä semmoinen mahdollisimman toimiva. Sitten mietitään liiketoimintamallia, eli nythän kaikki jäsenorganisaatiot, taiteilijagalleriat, niin ei ole hirveästi resursseja, aika vähän päästy sitten miettimään sitä, että miten jollain tavalla sitä liiketoimintaa voitaisiin kehittää, niin se on ollut meille tärkeää, että miten pystytään tuomaan organisaatioille ja taiteille lisää tuloa.
Sitten joo, digitaalinen kuvataiteen talo, se on nyt tässä just alkanut. Sanni on ollut 4 viikkoa tässä vetämässä ja kova vauhti on päällä siinä, mutta päästäis mä sut seuraavaksi sitten höpiseen? Ei. No joo, ehkä noista tiloista vielä silleen, että me ajatellaan, että nythän meillä on niin 11 toimijaa, jolla on galleriat ja sitten lopuilla on toimistoja. Mutta me ajatellaan silleen, että siellä pitäisi olla enemmän semmoista tilaa, missä ihmiset haluaa viettää aikaa. Että onko sitten Oodi oikea analogia, en tiedä, mutta että ihmiset haluaisi tulla viettää sen aikaa. Ja galleriat on ilmaisia, mutta voisi muutenkin saada niin kuin, ravintolapalveluita ja muuta palvelua, kuten taiteilijat ja yleiset sitten. No joo, sitten tuossa on vielä noista palveluista sitten, että me yritetään kehittää noille meidän niin kuin näyttelyssä kävijöille uudenlaisia palveluita. Taiteilijoille on kokeiltu jo vertaismentorointipalvelua ja koulutuspalveluita ja näitä yritetään tehdä silleen osa itse ja osa sitten niin kuin yhteistyössä, että kaikki ei tarvitse tyhjästä nyhjästä. Ja sitten tulee vielä tuo taidekauppa, että me toivotaan, että tuossa digitaalisella puolella pystyttäisiin tekemään jotain niin kuin oikeasti ihan niin kuin mullistavaa ja merkityksellistä, että oikeasti saataisiin taiteilijoiden taskuun niin kuin tuloa. Tämä on mielenkiintoista tulla kertoa digitaalisesta kuvataiteen talosta, kun me ei vielä itsekään tiedetä ihan, että mitä kaikkea se tulee olemaan, mutta se ajatus on se, että se toki luonnollisesti noudattelee ihan samoja toimintaperiaatteita kuin kuvataiteen talokin, mutta tuossa digitaalisessa maailmassa. Eli se tulee olemaan sen talon digitaalinen ulottuvuus ja tietyllä lailla uudenlainen alusta, jossa yhdistetään näyttelytoimintaa sen taiteen välittämisen kanssa ja sitten vielä sisällön tuotannon kanssa, että ne nivoutuisi tiiviisti yhteen ja mietittäisiin sitä kokonaisuutta sillä kulmalla. Ja toki tämän on myös tarkoitus olla sitten toimia myös alustana avoimelle ja vuorovaikutteiselle jäsenviestinnälle. Eli tarkoitus on näitä kaikkia meidän jäsenorganisaatioita myös osallistaa tässä kehitystyössä ja koko ajan pitää heidät niin kuin hyvin lähellä. Arvoina tosiaan se niin kuin taiteen yhteisöt ja se taiteilijuus on siellä ihan keskiössä ja me ollaan myös mietitty jo nyt, että minkälaisia keinoja me voitaisiin hyödyntää siinä, että miten me saataisiin sitä taiteilijan työtä, esimerkiksi sitä prosessia matkan varrelta näkyvämmäksi yleisölle, miten me saataisiin tuotua sitä taiteilijuutta myös yleisölle jotenkin näkyvämmälle ja nähdään, että tässä on tosi paljon hyviä mahdollisuuksia siihen. Ja tosiaan alkuun, koska fyysistä taloa emme vielä tiedä milloin se on, niin digitaalinen kuvataiteen talo tulee toimimaan kuvataiteen talona toistaiseksi. Mutta kuitenkin se ajatus on se, että myös jatkossa, sit kun ne molemmat, sekä fyysinen että digitaalinen talo on rinnakkain toiminnassa, niin ne on niinku eheä kokonaisuus ja ne tuo toisilleen lisäarvoa. Eli ei ole tarkoitus tehdä mitään perusverkkosivua, vaan jotain elämyksellistä, joka tuo myös lisäarvoa ihan omana itsenään. Ja yksi asia, mitä ton digitaalisen kuvataiteen talon kanssa on pidetty tärkeänä alusta asti, on tuoda sitä taidetta kaikkien saataville, ja saavutettavuus on siinä ihan keskiössä, eli miten sellaisetkin ihmiset, jotka ei vaikka sinne fyysisen taloon pääse, sit kun sekin on olemassa, niin miten sitä taidetta voidaan tuoda myös heille. Kuten mainittu, niin meillä on toi OKM:n rahoitus ja siinä on tai rakennetuki ja vuoteen 2024 mennessä meillä pitäisi olla 2024 loppuun mennessä pitäisi olla digitaalisen kuvataiteen talon niin kuin valmis, mutta toivottavasti jo paljon aikaisemmin, että vuoden päästä toivottavasti se on jo julkinen. Ja sitten hypätään vähän tuonne aikatauluun. Eli tässä näkyy nyt aikajanaa, missä mennään digitaalisen kuvataiteen talon kanssa. Toi strategia- ja konseptityö luonnollisesti on myös pohjana kaikelle tälle duunille. Ja meillä on nyt tekninen kumppani valittuna ja on jopa jo julkinen, niin ollaan käynnistelemässä visiotyötä nyt tässä. Ja siinä tullaan määrittelemään sitten ne tekniset ratkaisut ja mitä ne palvelut on, miten ne näyttäytyy siellä digitaalisessa ympäristössä, miten ne palvelee parhaiten kaikkia yleisöä ja sitten myös niitä jäsenorganisaatioita, eri kohderyhmiä. Sitten me ollaan varattu vähän aikaa sellaisille rohkeille kokeilulle, eli lähdetään ideoimaan vähän silleen laatikon ulkopuolelta sitä, että miten sitä uutta teknologiaa hyödynnettäisiin taiteen kentässä myös niin kuin kuvataiteen talon kontekstissa. Ja sitten tuotantoon toivottavasti päästään tuolla niin kuin ensi vuoden alkupuolella.
Ja samanaikaisesti tämän kanssa ollaan aloittelemassa brändityötä, eli pitäisi kirkastaa Kuvataiteen talon brändiä. Ja sitäkin, ne kulkee tässä rinnakkain ja käsi kädessä, koska sitten toki sen niin kuin talon tuotantovaiheessa meillä pitäisi olla jo brändi hyvällä mallilla. Ja matkan varrella on tarkoitus siis pitää noita verkostotapaamisia koko ajan ja sitten sen lisäksi toki osallistetaan niitä jäsenorganisaatioita kaikenlaisilla työpajoilla ja muilla. Eli on tärkeää pitää ihmiset lähellä ja työpajojen lisäksi mietitään erilaisia kokoonpanoja, miten voidaan validoida, että ollaan oikealla tiellä. Kiitos. Kiitos.